Moro! Mä oon Teri Sammallahti, kokoomuksen kansanedustajaehdokas Uudeltamaalta, ja tässä tulee muutama sananen työn verotuksen kannustinvaikutuksista ja siitä, miksi Suomen verostrategia pitäisi olla ajaa työn verotus suoraan nollaan. Nimittäin ensimmäinen esimerkki tulee Amsterdamista, Hollannista, jossa aikoinaan 1500-1600-lukujen kietämillä, silloin Hollannin kultakaudella, niin alettiin verottaa julkisivun leveyttä. Ja se johti tämmöisiin hassun näköisiin, todella kapeisiin julkisivuihin, todella kapeisiin taloihin. Aika oivallinen esimerkki siitä, miten ihmiset reagoi verotuksen kannustimiin ja minkälaisia kannustinvaikutuksia sillä on. Kun verotetaan leveyttä, niin saadaan kapeutta. No toinen esimerkki on 1800-luvulta Briteistä, kun siellä lanseerattiin ikkunavero ja verotettiin ikkunoiden määrää. No jokainen voi arvata, että kun verotetaan ikkunoiden määrää, niin se johtaa vähempiin ikkunoihin. Ja ihmiset jopa muuras omista taloistaan ikkunoita umpeen, jotta tämän veron maksatuksen määrä tai veron määrä siis olisi paljon pienempi. Aika selkeä esimerkki jälleen kerran. No kolmas esimerkki on sitten jälleen Briteistä. Ruvettiin verottamaan tiilten määrää. Per 1000 tiiltä nostettiin veroa, mikä johti siihen, että tiilten koko kasvoi, jotta sama talo saadaan rakennettua pienemmällä määrällä tiiliä ja näin ollen saadaan maksettua vähemmän veroja kruunulle. Ja sama homma. Näissä kaikissa on ihan tismalleen samat kannustinvaikutukset. Sama koskee myös työntekoa. Kun työtä verotetaan paljon, työtä tehdään vähemmän. Tässä esimerkiksi Viron ja Suomen marginaaliveroasteet 4 eri vuosipalkalla. Ja on aivan selvää, miksi tämmöisellä tasaverolla virolaisten työnteon kannustimet on paljon paremmat kuin Suomessa. Täällä huitelee isoilla tuloilla niin lähes 60% marginaaliveroaste ja keskituloillakin lähes 50%. Eli jokaisesta tehdystä lisäeurosta sä saat enää vain puolet käteen ja loput menee verottajan loputtoman pohjattoman taskuun. Sama homma tässä on vertailuja siitä, että miten perheettömän palkansaajan marginaaliveroprosentit on vertailumaissa ollut viime vuonna, toki isolla palkalla, mutta siitä huolimatta ei tämä enää kannusta korkean tuottavuuden työntekijöitä käymään töissä, kun marginaaliveroprosentti on tuommoinen vajaa 60%. Ja tämä näkyy selkeästi myös Suomen työllisyysasteessa. Meillä on kautta historian ollut kova työllisyyden tai työn veroprosentti, ja myös tietenkin tähän vaikuttaa muutkin asiat, mutta myös tämä veroprosentti vaikuttaa, ja näin ollen esimerkiksi Ruotti, Viro, Tanska on ollut pitkään meitä edellä työllisyysasteessa, ja vaikka Suomessa onkin ihastuttavasti kasvanut työllisyysaste tässä Sipilän hallituksen kauden alusta tähän päivään asti, niin lopulta totuus on se, että tehdyt työtunnit ei ole kasvanut samassa suhteessa. Eli käytännössä silloin Sipilän hallituskaudella vielä saatiin työtunnit nousuun ja sitten työllisyysaste nousuun, mutta Marinin hallituksen kaudella laahataan perässä nimenomaan työtunneissa, että vaikka työllisyysaste on noussut, niin tehtyjen työtuntien määrä ei ole noussut, ja tämä efektiivisesti tarkoittaa sitä, että Marinin hallitus on lähinnä onnistunut muuttamaan kokoaikaista työtä osa-aikatyöksi. Tämä on ihan valtava ongelma. No yleisesti ottaen Suomen alhainen työllisyysaste on valtava ongelma. Me menetetään hirvittävä määrä hyvinvointia ja on menetetty tässä viimeisten vuosikymmenien aikana. Ja meidän on aivan täysin välttämätöntä saada meidän työllisyysaste tuonne 80% ja mielellään sen yli. Ja yksi tapa on alentaa verotusta, työn verotusta, ja meidän pitäisikin ajatella tämä koko meidän verojärjestelmä uusiksi, ihan näiden kannustinvaikutusten takia. Jos me halutaan lisää duunia ja ihmisiä töihin, niin meidän täytyy alentaa työn verotusta, ja mun mielestä meidän kannattaa ajaa valtion tulovero nollaan. Ja miten tämä taikatemppu tehdään, mistä rahat otetaan? No ensinnäkin julkisen sektorin tehtävät on käytävä taikammalla läpi ja leikettävä kaikki rönsyt sieltä pois. Mä tein tämän harjoituksen aikoinaan vuonna 2020 ja sieltä löytyi noin 10 miljardia euroa. Koko tämä meidän kestävyysvaje olisi melkein kurottavissa umpeen näillä toimilla, mutta tietysti jos me saataisiin työllisyys esimerkiksi Tanskan tasolle, niin se olisi jo monta miljardia euroa hyvää sitten julkiseen kassaan, puhumattakaan siitä, paljonko hyvinvointia se toisi yksityisiin kotitalouksiin ja mitä se tarkoittaisi ihmisten hyvinvoinnille, elintasolle ja niin edespäin. Mutta näillä saatesanoilla muistakaa,
jos me verotetaan leveyttä, me saadaan kapeutta. Jos me verotetaan ikkunoita, me saadaan vähemmän ikkunoita. Jos me verotetaan tiilten määrää, me saadaan vähemmän tiiliä, ja jos me verotetaan työtä, niin me saadaan vähemmän työtä. Tämän takia Suomessa työn verotus on ajettava nollaan ja kerättävä ne tarvittavat verot sitten jollain muulla keinolla. Mutta siinä pidemmittä puheitta täältä tällä kertaa tähän. Muistakaa käydä uurnilla. Se on moro.